täällä taas mä oon tekemässä tällä kertaa tällaisen erilaisen videon, koska toi mun edellinen haaste, Brain Blasters haaste, niin se oli oli vähän tollanen, no niin mä nyt tiedän. Niin mä ajattelin tehdä tällaisen rennomman vlogin just tollasen häreilyn jälkeen ja tässä mä istelen mun fudakamat ja aloitetaan. Aloitetaan vaikka eikä mun fudakengistä. Mulla eikä tällaiset. Nää on Niken, tällaiset hienot ja hyvät nappikset täällä alhaalla. Täällä Gore-Texin pohja. Ja se on aika hyvä mun mielestä. Nää on vähän pienet mulle. Sen takia mulla on uudet kengät. Nää on vähän likoisia. Nää on tällaiset. Näissä on Niken pohja tällainen. Se on aika likainen nyt, kun mä oon just käynyt pelaa. Siellä on kiva sisältö tuolla tollanen. Ja tää kuva tässä. Se on mun mielestä aika hieno. Ja sitten täällä on Nike-merkki, iso Nike-merkki täällä. Tossa noin. Sitten mulla on säärisuojat, tällaiset. Totta kai Nike on aina oltava, Nike on paras. Tollaset ja pallot. Totta kai taas Niken pallo. Mikäs tässä nimi? Akuta Team. Tää on tällainen pallo. Tää on vähän tyhjä. Sitten mun parempi pallo on Selectin tekemä. Tää on Selectin tekemä. Ja hyvä tällainen. Mä käytän tätä eniten, tää on kovempi. Ja mulla on niin mun fudapaita eikä housuja mukana. Ja no en mä löytänyt niitä mistä. Mulla fudatreenit huomenna mitä mä laitan. No ihan sama ja tässä on nää kaikki ja en mä tiedä mitä tekis seuraavaksi. Sitten voitte kommentoida tonne alas mitä mä teen seuraavaksi ja no se on moi moi. Tilatkaa, tykätkää, hubatkaa. Se on moi moi moi.